No niin, tällä kertaa puhutaankin Psykosta, eli Alfred Hitchcockin klassikkoelokuvasta sekä sen jatko-osista 2, 3 ja 4. Tänäänhän tuli lahjoituksena sitten, tuli tuolta, mä en muista, Apassi oli kans paikalla unboxaamassa sitä, kun tuli tota toi, oliks nää joko super... Henkmasterilta. Ei ollut kuin Super Heavy Mursu tai okay. Sitten Partaparoni. Jompi kumpi, muistaakseni, mä oon melkein varma, että se oli Partaparoni, joo. Mutta tuli nämä jatko-osat, niin nyt sitten alettiin katsomaan sitten ihan ensimmäistä lähtien. Ja määhän kyllä tuolla Raulin kanavalla puhuin tästä Psyko ykkösestä, kun puhuttiin sen kanssa. Ollaan muutamasta Hitchcockin leffasta puhuttu, joo. Mutta eipä se nyt haittaa kyllä katsoa uudestaankaan tätä klassikko-filmiä. Joo, ja 4K:na tosiaan, niin... Mulle vähän uutta tämä kuvamateriaali, tai siis niinku laatu. Joo, tässä... Ja tämä siis valmistui 1960. Mm. Ja tota, voin väitän, että kyseessä on ehkä maailman merkittävin kauhuelokuva, jos puhutaan niinku modernista kauhusta. Sanotaan näin, että siis tämä voisi hyvin, niinku, tämä on kätevästi tällainen niinku 1960, tämä on tällainen niinku vedenjakaja. Tiedätkö, että... Tämä on niin kuin uudenlainen kauhuelokuva. Eli samana vuonnahan tuli, vai oliko se 59, tuli myös tuo brittiläinen Peeping Tom, joka jälleen sitäkin voidaan pitää tämmöisenä uuden ajan airoina. Eli toisin sanoen ottaa niin kuin tämmöisen niin kuin realistisen lähestymistavan niin kuin kauhuilta. On psykopaatti, joka ei välttämättä tarvitse syytä tappaakseen ihmistä. Siis ei ollut välttämättä käytetty. Jos se oli semmoinen monsteri, joka tappaa, niin se on yleensä yliluonnollinen tyyppi. Tai sitten se on joku tämmöinen, jotain niin kuin juonitellaan, että saadaan jotain rahaa tai jotain semmoista. Mutta kyllähän tämä alkoi olemaan semmoinen ilmiö, uusi ilmiö sitten, niin kuin, kun oli ollut tämä justiin näitä sarjamurhaajia, tuli Ed Gainia ja oli tullut. Joo. Ja siis tämähän Ed Gain jäi kiinni. Niin sen jälkeen niin kuin alkoi tulemaan tällaisia sarjamurhaajatarinoita, semmoisia, mitkä oli niin kuin, tosi niin kuin, mässäiltiin jopa esimerkiksi kirjoissa. Mässäiltiin. Jos ette tienneet, Psykohan perustuu kirjaan, mikä on niin kuin, noin vuotta aikaisemmin kirjoitettu. Robert Bloch on kirjailija. Joo, kyllä. Joo. Ja vaikutteet on kaikki tullut Ed Gainilta. Niin eikö sä sano, että sä luit sen kirjan? Siis sen... Psyko ykkösen. Niin. Joo, siis se perustuu aika pitkälti samalle, mitä tämä. Niin. Joo. Eli varmaankin siellä on kaikki nähnyt Psyko ja kaikki tietää, mistä on kyse, mutta näin ihan pähkinänkuoressa. Eli sitten tämä... Juoni oli... Niin, Janet Leigh esittämä semmoinen joku pankkivirka, tai joku tämmöinen joku virkailija jossain. Usettanut rahaa. Niin, tai päättää vähän niin kuin sanotaan, helppo tie onneen, ottaa vähän rahaa mukaan siitä, ja sitten tulee vähän niin kuin toisiin aatoksiin siellä, kun se pysähtyy tähän Norman Batesin, Bates Motelliin sitten, ja sittenhän tämä periaatteessa koko niin kuin 45 minuuttia tästä elokuvasta on ihan justiin, vähän niin kuin tuntuu tätä rikoselokuvaa tällä. Ei edes mitenkään vihjata mihinkään murhiin tai mitään. Ja sitten yhtäkkiä, kun se on... Tulee se maailman kuuluisin suihkukohtaus, mikä niin kuin voi sanoa. Varmasti voi sanoa, että maailman kuuluisin niin kuin murhakohtaus, niin. Joo. Ja se tulee se, ja sitten... Eli... Leffa lyö täydellisesti jarrut taas päälle ja alkaa toinen tarina. Niin, mun mielestä tässä on vähän niin kuin kolme erilaista tarinaa. Joo. Siinä on tämä Janet Leighin esittämä Loomis-henkilö, se tarina. Ja sitten tämä Martin Balsamin esittämä, tämä yksityisetsijä, joka päätyy samaan hotelliin sitten. Ja sitten käy kalpaten. Ja sitten on tämmöinen sisko. Niin, sen Janet Leighin sisko, joka taisittaa tämän Verran Miles. Ja sitten se boyfriendi, joka oli tämän Janet Leighin hahmon boyfriendi, niin yhdessä lähtee sitten tänne Norman Batesin motellille selvittää. Ja sieltähän paljastuu tämä usko. Olisiko tässä ensimmäinen jopa niinku tämmöinen niinku, leffa, mikä tarjoilee kaksi twistiä. Eli periaatteessa niinku päähenkilö kuolee. Joo. Ja sitten toinen, mikä oli tämä lopputwisti. Vittu, kaikki varmasti on nähnyt, mutta jos et ole nähnyt, niin hyppää semmoinen niin, puoli minuuttia eteenpäin. Niin, että nyt tulee ehkä se suurin paljastus. Eli äiti ei ole olemassakaan, vaan Norman Page, tämä hotelli pyörittävä poika, niin hän on niin päävikainen, että hän niinku pukeutuu äitiksi ja alkaa sitten murhaamaan kauniita naisia. Joo, eli tämmöinen niin kuin skitsofreenikko tai tämmöinen jakomielitautinen murhaaja ja tosiaan myös niin kuin crossdresser, eli pukeutuu niin kuin vanhaksi mummoksi. Joo, ja voyageri ja mitä kaikkea. Voyeristi, niin se, joka tykkää vähän salaa katsella ihmisiä ja runkkailla, mutta tässä tämä runkkaaminen jätettiin pois. Se oli vasta remake. Remake.
Kasvain tämän... Santin remake. Siitä me ei tänään puhuta, ehkä joskus sitten toista. Mutta joo, siis tavallaan kun ajatellaan, että tämä on tosiaan 1960, ja tämähän oli vielä sitä niin kuin Hays-koodin aikaa, että ei ollut vielä tätä R-ratingia ja tällä, niin täytyy sanoa, että siihen nähden tämä on tosi rankka elokuva. Ja tämä on tosi tämmöinen, käsittelee tämmöisiä justiin teemoja, mitä ei ollut aikanaan käsitelty kauheasti. Tuleeko sulle mieleen niin noista vanhan ajan leffoista, joskus 60, 70, 50-luvun leffoista, niin kuin, missä käsitellään mielenterveysongelmia? Ei. Tai siis semmoinen niin kuin sarja, tai sarjamurhaa ja ylipäätänsä. No siis jos ne on siitä käsitellyt, niin silloin se on just joku tämmöinen niin kuin vankilakarkuri niin, tai joku tämmöinen, niin, niin kuin, selvästi niin, joku tämmöinen monsteri. Niin, tai siis niin kuin oikeasti paha, että niin. Se tehdään alusta asti selvä. Tämä jää tuossa niin kuin sitä oikeasti loppuun asti pohtii, että mikä helvetti niin. Tämän, niin kuin, mikä tämän niin kuin twisti niin kuin on, ja sitten kun se tulee, niin mä voin kuvitella siihen aikaan. Että vittu, kun siellä lyödään päin kasvoja, niin kuin, mitähän vittua mä äsken katoin. Ja siis mä muistan, niin kun mä ekan kerran näin, ja siis se varmaan tuli kolmoselta, tuli tota noin, niin, tällainen. Ei se mun mielestä mitenkään yleistä tietoa, ainakaan meidän ikäisellä killeillä ollut se, että niin kuin, tää on, niin kuin, se on ruumistoi, koska se on pedattu sillä lailla, että niin kuin, ihan viimeiseen asti sä kuvittelet, että se on se niin kuin äiti, mutta sitten tulee tää twisti, missä kääntyy se luuranko sieltä, ja se oli, mä muistan, se oli hirvittävä silloin, kun sen näkee, että oi saatana, niin joo, vittu, ei sitä olisi olemassakaan, ei, ja sitten tulee tää Norman Bates heiluttaa hame päällä puukkoon. Siis se on jotenkin se tapa, miten se on tehty, vielä se valo heiluu sillä, niin se on kaikki tehty tosi vaikuttavasti, ja siis niin kuin täysin semmoista, mitä ei tohon aikaan, ainakaan amerikkalaisissa leffoissa kyllä varmasti ollut näin. Ja vielä samaa hengenvettä, täytyy sanoa, siis niin kuin, jotta tämä elokuva toimii tosi hyvin, niin Anthony Perkinsin roolisuoritus kyllä. Oi vittu. Ihan, siis se on ihan Oscar-kaavaa. Ihan omaa luokkaansa kyllä. Ja sen vähän harmillisesti sitten tämä Perkins jäi kyllä niin kuin typecastettynä kyllä ihan pelkästään tähän Norman Bates-roolilta. Joo, siis kyllä sanotaan näin, että joku joutuu roolinsa vangiksi, niin ehdottomasti Anthony Perkins. Joo. Olihan se monissa filmeissä, mutta en mä kyllä yhtäkkiä tiedä mitään, mikä oli se. Se oli se kaiken järjen tuolla puolella. Ja silti niin. Tuntuu vittu väärältä, kun me ruvetaan puhumaan jostain sarjamurhaajista, sarjamurhaelokuvista, monsterielokuvista, Jason Voorhees, Michael Myers, vittu Evil Deadit ja tämmöiset. Jostain kumman syystä tämä Norman Bates unohtuu. No se on. Niin no. Siis tavallaan niin monestihan mä, jos lukee tästä, niin tässä sanotaan, että tämä on ensimmäisiä slashereita, mutta en mä nyt sanota, että tämä on slasher-elokuva. Siis sinänsä, että eihän se tapa kuin kaksi. Joo. Ja muutenkin siis se, ei se ole rakennettu sillä tavalla, että sä niin odottaisit seuraavaa murhaa, vaan niin kuin, tämä on ennen kaikkea tämmöinen niin kuin, psykologinen tutkielma niin kuin tästä. Tämä on jopa eräänlainen. Niin. Niin kuin, vähän niin kuin draama. Niin ja semmoinen kolmeosainen episodi elokuva niin kuin ihmisen synkkään mieleen. Ehkä joo. Niin just. Ja siis tietysti suuri kiitos tästä kuuluu tietysti Alfred Hitchcockille, jolla oli rohkeutta lähteä tekemään siitä. Joo, ja ottaa huomioon, että kun se kirja oli ollut oikeasti alle vuoden vanhaa, niin hän lähti sitä jo filmatisoimaan. Joo. Ja siis jos mietit, että minkä takia tämä on mustavalkoinen, niin se johtuu ihan siitä, että siis money. Edes niin kuin Hitchcock ei pystynyt puhumaan niin kuin semmoista niin kuin isoa ympäri itselleen. Niin, että ne oli tosi epävarmoja siitä, että kannattaako tämä edes tehdä, että tämä on niin kuin aiheeltaan tosi kyseenalainen. Niin. Haluaako ihmiset nähdä tämmöistä, mutta Hitchcock oli sitä mieltä, että kyllä haluaa nähdä, ja tämähän oli sitten Hitchcockin niin kuin menestyksekkäin elokuva. Taloudellisesti menestyksekkäin elokuva, ja väitän, että menee top 3 hänen elokuvista myös laadullisesti. Eiköhän tämä yleensä, jos joku mainitsee Alfred Hitchcockin, niin about samaan hengenvetöön mainitaan myös Psyko. Ja Vertigo. Tässä muuten oli tämä 4K, niin tässähän oli tämä Uncut-versio, että se, ilmeisesti se puukotuskohtaus siellä suihkussa on pikkusen eri, jotenkin niin kuin kuvakulmia. Kuvakulmia niin, oli, ja sitten oli mun mielestä se lopun ruumi vielä silleen, että tuli se verivana oli, niin sitä ei ollut tuossa alkuperäisessä, mutta tuossa. Täytyy sanoa, että aika kosmeettisia ne erot kyllä on, että Ei ole odotettavissa mitään Lucio Fulci-tyylisiä, New York Ripper-tyylisiä viiltoja, vaan enemmän näitä samanlaisia kuvakulmia. Joo. Mitä sä tykkäsit kuvanlaadusta? Hei, oli joo, mutta siinä mä valitin monessa kohtaa, että, niinku, että välillä
että kun oltiin vähän kauempana, niin tuntui, että se kuva suttaantui, mutta metin lähellä oli taas ihan pakiin viimeisen päälle. Niin, niin se johtuu ihan siitä, kun tämähän on tosiaan pienellä budjetilla tehty. Mm. Ja siis varmaan kysymys on myös siitä, että kuinka nopeasti ne on tehnyt tätä, niin välillä se on jäänyt sillä, ei, fokus ei ole ihan välttämättä niin kuin siellä, missä pitää. Ja kun, tietysti kun mietitään, niin... ei niillä ole siihen aikaan, ei todellakaan mitään keinoa tarkastaa, että onko se nyt kohdillaan. Se piti laskea jollain mittanauhalla. Joo, ja siis niin kuin mieti, kun olisi alattu tarkastamaan, niin no, miten kalliksi se olisi sitten tullut. Siinä kestää kauemmin kyllä, eikä sekään takaa, että se menee aina oikein. No mitä sitten, kun aletaan noista modernin kauhuista puhumaan, niin entäs musiikit? Minkälainen vaikutus tämän elokuvan musiikilla on ollut moderni kauhuun? No siis tässähän on Bernard Herrmannin klassikko, ja siis kuinkahan monta kertaa se on parodioitu? Siis ei pysty edes laskemaan. Kuinka monta kertaa se suihkukohtaus on parodioitu? Ei pysty edes laskemaan. Mutta ihan selkeästi justiin niin kuin toi, sanonut toi, joka on tehnyt toi Friday the 13th, Manfredi, joo. Harry Manfredi on tehnyt Friday the 13th, niin ihan suoraan on matkittu niin kuin psykosta näitä, niin kuin, näitä just niitä tämmöisiä, mutta siis mä sanoisin, että siis toi on vähän niin kuin semmoinen, tiedätkö, varmaan missä päin maailmaa tahansa, kun sä sanot, kaikki tietää, mistä on kyse. Että siis niin kuin, täytyy sanoa, Herman Bernan, joka siis tosiaan on niin kuin, tehnyt ihan uskomatta monta klassikoita, Taxi Driveria muun muassa, niin kyllä mä sanoisin, että jopa siinäkin klassikko-uralla, niin tämä taitaa olla siellä niin kuin ensimmäisiä, mitä yleensä tulee mieleen kyllä. Että... Hieno musiikki. Joo. Hienosti kuvattu, hienot maisemat ja sitten todella hyvin upea käsikirjoitus, kun ottaa huomioon, että millaisia twistejä tämä leffa on täynnä. Mm. Kyllä. Ja se on ainutlaatuinen. Mä väitän, että 2000-luvulla alettiin niin kuin enemmän tekemään tämän psykotyylisiä niin kuin twistejä täynnä olevia kauhuelokuvia. Niin herranen aika, millainen kädenjälki toi ja on ollut. Ja myöskin semmoisia leffoja, että missä on semmoinen niin kuin justiin... yllätyskäänne. Kyllä, se nykyään tuntuu, että se on niin kuin enemmän sääntö kuin poikkeus. Joo. Mutta tähän aikaan varmasti ei kauheasti ollut tämmöisiä niin kuin surprise twistejä sitten, mutta toi teki aika hyvin. Pari ja twistejä. Siis vielä tänä päivänäkin todella onnistuneita twistejä. Että. Jos mun nyt pitää jotain motkottamista sanoa, niin mä saan sen viimeinen 5 minuuttia. Se on niin kuin... Missä alettiin selittämään. Siinä selitetään, että miksi tämä Norman Bates tekee näin. Psykiatri selittää. Se tuntuu vähän siltä, että hei, joku on sanonut, että tähän pitää lisätä tämmöinen, koska ihmiset ei muuten ymmärrä. Ja tavallaan mä ymmärrän sen, että siihen aikaan on, mutta voisi olla joku tämmöinen superdirektorskut, missä se loppui, mieti kuinka tehokas se loppuisi siihen, kun se Norman Bates heiluttaa sitä niin kuin hamepäällistä puukkoa ja sitten tulisi loppu. Malauta, siinä voisi olla vähän se hohoja. Joo, mutta hei. Mitäs tätä? Mä annan tähtiä, niin 4.5 tähteä. Joo. Mä voin sanoa, että aika on vitu helpot sellaiset. Ja tätä on helppo katsoa, vaikka leffa on yllättävän pitkä. Mä muistin, että se olisi lyhyempi ollut. Mutta niin kuin kaikin puolin siis mestariteos. Ei niin kuin, totta kai aika vähän syönyt, mistä se puoli tähteä lähtee, mutta edelleen. Että jos mä olisin nähnyt tämän niin kuin ekaa kertaa, olisi 5 tähteä herunnut niin kuin helposti. Joo, ja varmaan herukin silloin joskus back niin in the day. Joo, mä oon ihan täsmälleen samoilla linjoilla, että siis niin kuin, onko tämä mun suosikkielokuva? Ei, mutta siis ihan niin kuin, jos me mietitään ihan niin kuin, teekö tällainen niin kuin sen merkitystä yleensä elokuvakulttuuriin, populaarikulttuuriin ja kuinka hyvin se on tehty, kuinka onnistunut se on ottaa huomioon budjetin näin. Kyllä se on aina loppua... Malliesimerkki niin, täydellistä elokuvaa. Loppua lukuun ottamatta niin kuin, aika solid suoritus, niin 4.5 tähteä annetaan kyllä täältä. Kyllä, hieno. Mutta sitten me voimme siirtyäkin sitten Psyko 2 ja 80-luku, eli... 22 vuotta myöhemmin. Joo. Tämä tuli ulos, eli 82. Ja tämä taisi olla niin kuin, siis näin ei kauheasti tapahtunut, että vanha leffa saa näin myöhään jatko-osan. Siis yleensä se oli sitten remake, esimerkiksi just joku Ted Hing ja näin. Mutta niin kuin Universal päätti nyt kuitenkin sitten tehdä Psyko 2 sitten tästä. Ja mun täytyy sanoa, että silloin kun aloittiin kattoon tuossa, me juteltiin, niin mä olin edellisen kerran nähnyt tämän joskus 90-luvulla telkkarista. Ja muistiku... Samaa joskus. Niin. Todella kauan aika. Siis todella hatara muistikuva. Siis ei ole jostain syystä, tätä ei ole tullut vaan niinku DVD-nä vastaan eikä mitään niin. Sillä lailla, ei ole vaan tullut hommattua. Niin ja
ihan sitten, jos ne on nähnyt, niin pää. Ja niin. Jotenkin vaan jäänyt. Niin sillä lailla, että ei jaksa, niin kuin, niin. Nämä on niin nähty, mutta niin. Joo. Mutta hei. Musta juoni. Joo. Tämä siis oli... tämä on niin kuin 22 vuotta istunut mielisairaalassa. Norman ja päässyt se, joo, ja Robert Lodgian esittämä kiero asianajaja saa hänet ei, sitten ulos. Siitä. Ei se ole kiero. Eikö ei, siis se, ja siis se oli se lääkäri. Eikä se ole kyllä, mun mielestä se on ihan hyvä tyyppi koko elokuvan ajan siinä. Niin, mutta sitten se menee samaan takaisin sinne hotelliinsa ja saa duunia sitten läheisestä kaffilasta siinä sitten. Joo. Ja sitten yllättäen siinä alkaa sitten Norman Batesillä tulee niin kuin kaikkia näitä kirjeitä sitten, että äitisi on palannut, että sinun, pitäisikö sinun jättää tämä huora siitä, kun se tapaa sitten tämän Meg Tillyn esittämän nuoren muijan siellä kahvilassa, mikä on vähän joutunut kahnauksin boyfriendin kanssa, niin sitten se kutsuu sen asuun tuonne niin kuin sinne Norman Batesin kartanoon. No sitä hotellia hän pyörittää semmoinen... Dennis Franz, yes. Dennis Franzin vähän, ja se on kieroäijä se. Tai sanotaan näinkin, että se on suhteellisen suupalttiäijä. Joo, se myy huumeita ja ilmeisesti siellä harrastetaan kaiken näköistä. Varmaankin tämmöistä niin, jotain prostituuttia. Tämmöinen... Vähän, no vähän niin kuin suutanöörisalvaa. Joo, joo. No, se taitaakin olla sitten ensimmäinen uhri sitten, kuka poistuu. Mutta tässä on koko ajan jännän läsnä tämmöinen, niin kuin, vähän niin kuin kissa ja hiiri leikki. Vähän niin kuin, katsojan koko ajan vähän niin kuin yhden askeleen perässä. Mikä on tosi onnistuneesti tehty sitä, onko Norman Bates tulossa hulluksi vai onko nämä tosiaan nämä huijarit sitten niitä siinä takana? Niin, katso, kun tässä alkaa selviämään, Robert Lodgia itse asiassa sen selvittääkin, että tämän... Ykkösen sen pääosan esittäjän sisko niin. On niin kuin... Eli Vera Miles on tässä samalla, samassa elokuvassa. Eli palaa ykkösestä, esittää sitä siskoa, kenet tapettiin, niin. Ja hänellä on myös tytär sitten. Joo, ja Norman Bates alkaa sen tyttären kanssa sitten niin. sutimaan tai niin kuin kaveraamaan kautta. Niillä on vähän tuntuu olevan myöskin vähän niin kuin romanttisia tunteita niin, tosiaan. No, ehkä mutta vähän... ei, niitä niin. Ei kuitenkaan sillä varsinaisesti näytetty. Ehkä enemmänkin sillä lailla vähän niin kuin isätytön meininkillä, ei varsinaisesti semmoista. Mutta niin kuin, siis, tämä kuulostaa vähän pöljältä, että niin kuin on pari tyyppiä, jotka yrittää saada Norman Batesin sekoon näin. Mutta mun mielestä se on aika hyvin tehty. On, ja siis jännittävästi. Ja sitten kun se tuli se Robert Lodgia, kun se selitti sen. Sä aloit väkisin miettiä, että olisikohan sen tämän leffan twisti nyt tämä? Niin, mutta ei se oikein voi olla sen. että niin kuin, nyt ei viitti spoilata sitä, kun... Saattaa moni ei ole nähnyt. Psykon on nähnyt kaikki, mutta onko kakkosasti kaikki nähnyt tai tuoreessa muistissa? Mutta sanotaan, että tässä on vielä sitten myös kolmas taho, joka saattaa olla niin kuin pistänyt lusikkansa soppaan tässä sitten. Joo, tämä on mun mielestä aika onnistunut jatko-osa. Siis todella onnistunut. Niin. Kun aletaan puhua niin kuin kauhuelokuvien jatkoisista, niin mikä on vittu varmaan vaikein genre ikinä. Niin. Ja niin. Ottaa huomioon, että siis tässä on tämmöinen niin kaikkien tuntema klassikko kuin Psyko, niin sä teet sille jatkoisen. Ja tällehän naurettiin silloin aikanaan, kun tämä tuli, että joo, ei tule toimiin kyllä. Ja, mutta olihan, tämä oli aika suuri hitti kyllä. Ja, mutta mä en tiedä, siis kuinka... Tämä oli taloudellisesti ilmeisesti isompi, rahamäärällisesti isompi, mutta suhteessa on taas vähempi. Niin, siis suhteutettuna valuuttaa, niin joo. Sitten ei niin iso. Mutta any case, niin voidaan puhua, että onnistunut filmi, ja Richard Franklin on ohjannut tämän, eli sama jätkä, joka on tehnyt tuon Road Games. Joo, se australialainen. Joo, ja sitten se toinenkin oli se, tota, se mikä sen toi? FX. FX, joo, joo. Mutta joo, kuitenkin, siis lähtökohdat oli todella hankalat, mutta mun mielestä tämä onnistuu hyvin niin kuin rakentaa, ja rakentaa tunnelmaa, ja siis myös niin kuin Anthony Perkins, mun mielestä sillä on erilainen rooli tässä kuin edellisessä, mutta silti niin kuin aika hyvä, siis tosi siis vittu, se on monista. Todella hyvä, mun mielestä se oli tässä jopa, vähän jopa parempi. Mä oon ihan ekassa. Mä oon ihan samaa mieltä, se on tosi moniselitteinen rooli, ja moniselitteinen tämä, miten se tämä tarina rakentaa. Joo, ja siis se, että kun se ei tapahdu se sekoammin näin, niin. Vaan se pikkuhiljaa. Sulla annetaan enemmän materiaalia niin kuin siitä, mitä sä näet, miten se toimii. Ja siis se justi, että niin kuin tämä niin kuin katsoja alkaa itsekään sepäillä, että onko se nyt oikeasti se murhaaja se. Ja eikö, täytyy kyllä sanoa, että myös tämä Meg Tilly vetää aika hyvän shown kyllä tässä. Ehkä hänen siskonsa on kuitenkin se tunnetumpi, eli Jennifer Tilly. Boundista. Katsokaa ihmiset Boundi ihmeessä. Siellä viimeksikin tuli puheeksi tämä, niin moni sanoi, että ei ole ikinä nähnyt, mutta Boundi. Mutta hänen sisko todella samannäköisiä. Niin on. Että ainoastaan tukkamalli on eri, mutta muuten ihan sama.
Plus sitten, tässä on Gore. On, joo, hei, mummoa lyödään puukolla naamaa. Joo, siis se lyötiin puukko niin kuin suusta sisään, että se tulee takaraivosta ulos, mutta sitä jäätiin ihmettelemään siihen, kun se näkyy, että se ruumis kaatuu. Niin näkyy, että sen se on kurkku on viiletty auki, mutta siinä ei ole semmoista kohtausta, niin me alettiin epäätä, onkohan ne joutunut MPAAn takia poistamaan, että se on ensin vetässyt kurkun auki ja sitten vasta lyönyt sen suuhun pystyyn, mikä olisi quite nice. Ja sitten toinen korekohtaus, mistä mä pidin, oli se Robert Lodgia, kun lyödään vahaan sillä ja sitten tippuu alas rappusten yläpuolella ja suoraan sinne niin kuin, niin. Mikä käsi tähän nojaan ja niin. Suoraan silleen puukkoilla, silleen että se menee oikein sisään. Niin, siis sille lailla, että joo, siinä on puukko oikein kunnolla. Sinne. Niin, se osuu sen kaiteeseen ja puukko uppuu suoraan rintaan. Niin kuin, joo, siis tässä on niin kuin just tämmöistä niin kuin yritystä, niin. Tiedätkö sä, että niin kuin, no, ajat oli vähän erilaisia tässä 80-luvulla, että nyt tarvittiin, kun aika oli Jasonin aikakausi, niin nyt tarvittiin Gorea. Kyllä se mun mielestä aika hyvin on onnistunut, että niin, makabereja, groteskeja juttuja tässä. Ja sitten 80-luvun ilmiöksi tämä myöskin oli silleen, että alkoi huumoria tuotiin mukaan vähän tähän kauhugenreen. Mun mielestä tämä Dennis Franz oli aivan hulvaton, mitä se huuteli, meni, you loony, fucking psycho. Fucking psycho. Joo, tänäs pitänyt olla, ei psyko 2, vaan fucking psycho. Joo. Joo, hei, siis yllättävän hyvin on. Toimiva jatkuunsa todella, kyllä. Todella hyvin, ja sit se... Tästähän muuten on se 4K, mutta me katsottiin nyt tämä Shout Factorin Blu-ray, mikä siis tuli sieltä Pärjätaparonilta tai sitten Heavy-valituksesta. Ja ei tässä mitään vikaa tässä kuvanlaadussa kyllä ole, että hieno julkaisu kyllä. Ja onnistunut tosiaan, onnistunut filmi kaiken kaikkiaan. Että muistin, että siis paljon tylsempi, joo. Mutta ei ollut. Ei, siis tämä tuli niin puskista. Mulla mä viihdyin tämän kanssa aivan mieleen. Tässä oli ensinnäkin vitu hyvä kuva. Ja sitten vitu hyvät äänet. Ja sitten tämä tosiaan, tämä oli erittäin onnistunut jatko-osa, niin kuin, mikä on äärettömän harvinaista kauhuelokuvien suhteen. Tähdet 4. Joo. Ihan siis, ihan briljantti. Menee mun mielestä niin kuin, helposti top 10 niin kuin, kauhuelokuvien jatko-osissa. Tai jatko-osat yleensäkin. Joo. Mä sanon, että heikko 4 tähteä. Mä en halua antaa 3,5 tähteä. Mä haluan antaa 4 tähteä, mutta ei ihan spot on, että niin kuin vähän ehkä, sitä voinut vähän ehkä tiivistää paikka paikoin, mutta niin kuin, en mä nyt ala siitä valittaa, koska tää kuitenkaan ei tuntunut tylsältä näin. Mutta mä en sano, että heikko 4 tähteä, että melkein samalla linjoilla ollaan tässä kyllä. Alright, Anthony Perkins itse Norman Bates sitten ohjasi tämän 3. osan, joka ilmestyy vuonna 1986, eli 4 vuotta tuon 2. jälkeen sitten, että eikö sitä ollut niitä se jatkoa, ihan kuule ihan niin kuin niiltä holdeilta sitten, mihin 2 jäi. Eli... Joo, siis 1 kuukautta myöhemmin. Joo, ja mä nyt NS menestyksekkäästi pyörittää taas tätä Bates-motellia. Ja... joka tuntuu olevan niin kuin kaupungin kuumin kohtauspaikka. Joo, tämä tuntuu, että kaikki teinit pyörii ja kaikki tapahtumat saavat sieltä alkunsa. Sitten lähikahviloissa lähinnä juorutaan sitä, että mitä toi Norman Bates on tuolla niin kuin tehnyt. Ja eli... Kyttä on ainoa, joka sitä suostuu puolustamaan. Kaikki muut sitä vähän niin kuin haukkuu. Ja... No, siellä toisaalla sitten tapahtuu vähän semmoinen, että nunna yrittää... Tai oliko se niin, että se tappoi itteensä? Ei kun sehän kuoli tapaturmaisesti. Niin, tai oli tämmöinen tapaturmainen onnettomuus luostarissa sitten, nunnaluostarissa. Ja sitten toi nunna lähti vetään sieltä. Ja sitten se totta kai se päätyi Norman Batesin luo tuonne Bates-hotelleen. Joo, ja sitten ilmeisesti sitten Norman Bates huomaa, että tässä on hämmästyttävä yhdennäköisyys sitten tähän Janet Leighin esittämään hahmoon, niin. Sitten, eli Loomis. Sanon nyt joku Loomis sitten tästä 1:stä, niin yrittää mennä tappamaan tietysti sen sitten pukeutuu kunnon mummovaatteisiin ja on mennessä tappaa, mutta Juman kautta siellä onkin yllättäviä asioita, nimittäin tämä nunna on niin syyllisyyttä täytinä, että hän on aikonut tappaa itseensä, niin. Se on viiltänyt
niinku ranteensa auki. Jep. No sehän sitten vähän niinku pistää Norman Batesin pois tolaltaan ja se on soittaa ambulanssi sinne ja sitten se nunna alkaa pikkuhiljaa sitä niinku sitten tokenee parantumaan ja näille tulee vähän tämmöinen rakkaussuhde sitten tässä ja semmoinen yhteys löytyy. Niin. Ja sitten Jeff Fahey, joka on yrittänyt vähän niinku seksuaalisesti ahdisteli tätä nunnaa aikaisemmin, niin hän päätyi myöskin sinne hotelliin niinku työntekijäksi. Ja sitten nämä alkaa saamaan vähän erikoisia kuvia, koska tämä Jeff Fahey on oikeasti niin kuin näissä psykoelokuvissa aina se yksi mulkkuhahmo, niin tämä Jeff Fahey esittämä hahmo on tämä mulkkutyyppi, joka sitten niin kuin antaa vähän niin kuin syyn tappaa taas. Joo. Eli, niin. Eli tässä on periaatteessa niin kuin, siinä, missä kakkonen oli hauskasti pelasi sen eteen, että niin kuin, onko katsoja saa arvutella, että onko Norman Bates oikeasti tullut hulluksi vai onko sitä niin kuin, yritetäänkö se lavastaa siihen tai yllyttää hulluuteen vai onko siellä joku kolmas osapuoli. Mutta tässä vähän niin kuin tässä psykokolmosessa niin kuin, vähän niin kuin todetaan niitä samoja asioita, mitkä kakkosessa näet, mitä selitetään sitten siinä. Niin, ja sitten tämä nyt ei vaan, anteeksi, ei ole kauhean kiinnostava täällä, että periaatteessa tämä keskiössä oleva tämä rakkaustarina, koska sä tiedät, mitä tässä tulee. Joo, koska niin. Sitä on alusta asti selvää, niin. Että niinku, koska tämä jatkuu suoraan kakkosesta, tässä ei ole mitään arvoa, tässä tiedetään jo, että Norman Bates on tämä murhaaja, niin on ihan niinku mitään twistejä on turhaa hakea tästä. Just näin, että... Niin kuin, ja siis niin kuin se vähän niin kuin turhauttaa tässä silloin, että nämä kaikki hahmot on, niin kuin, tiedätkö sä, katsoja tietää paljon enemmän kuin nämä hahmot, niin nämä hahmot yrittää selvittää sitä, mitä kakkosessa tapahtui. Eli tässä on vielä kolmaskin osapuoli, tai neljäs osapuoli, tämä semmoinen joku reporterimuija, ärsyttävä perskärpän, mikä tulee tekemään juttua Norman Batesista. Sitten se niin kuin on ihan vilpittömästi sitä mieltä, että Norman Bates on hullu ja yrittää tonkia kaikkea. Ja vähän niin kuin hänen kauttaan sitten käydään läpi, että mitä kakkosessa tapahtui, että mihin nämä ihmiset katosi ja näin. Iso niin kuin positiivinen asia on tässä Anthony Perkins kyllä. Niin kuin, se on kyllä, siis se on oikeasti, se on... Todella loistava tuolla Norman Batesina siis. Ja sitten Jeff Fahey, se on kyllä hauska kusipää tässä, watch the guitar. ja se saa itse kitarasta sitten ihan kunnolla. Joo, kyllä. Ja Anthony Perkins on itse ohjannut tämän. Kyllä. Kyllähän tämä sinänsä on niinku hyvin tehty filmi, että tässä niinku on tiettyä jännitystä ja kamera liikkuu aika lailla ajan tässä, on hyvin liikkeellä ja näin, mutta ei tämä kyllä mun mielestä läheskään kakkosen. Koska tästä puuttuu tämä twisti. Siitä puuttuu niin kuin sellainen... Psykologinen jännitä. Niin, sä tiedät, mitä tässä tapahtuu. Koko ajan, ihan koko ajan niin kuin näin, että niin kuin, en mä kyllä kauheasti enempää tälle voi antaa kuin siis 3 tähteä. Joo, mä ajattelin myös 3 tähteä. Enempää mä en tällä valitettavasti saa, koska nimenomaan tämä twisti tästä puuttuu ja semmoinen niinku tietty koukku, mikä sut pitää mukana. Sä tiedät koko ajan, mitä tässä tapahtuu. Tämä on vähän niin kuin Jasonian kohdalla, tiedätkö? Sä tiedät jo, mitä tulee tapahtumaan. Ainoa vaan, että mitä tässä on, että millaisia erilaisia tappoja tässä on nyt kehitelty. Niin, ja tietysti tässä on paljon vähemmän tappoja. Eihän tässä muistaakseni... Kolme ihmistä. Niin, 3 ihmistä kuoli siinä, missä perus Jasonissa menee varmaan 10 aina. Niin. Mutta se, mitä täytyy myös sanoa, niin kasariksi. Että tämä alleviivas kasari kauhua sillä tässä oli mennään tissejä. Tässä oli tissejä, joo, se täytyy kyllä sanoa, että tissejä. Ja hyvä, oli hyvä. Oli. Ei, siinä ei mitään valittamista kyllä, että niin kuin, nämä alastomuus oli kohdillaan ja sitten vähän ehkä jopa tämmöinen erottinen kohtaus siinä oli tehty, se Jeff Hay, kun se siellä vähän hotellihuoneessa muhinoi sen kanssa sitten näin. Jos oli niin kuin päivässä pistänyt sen kämpään, aika siistiin kuntoon. Joo. Se oli valopilkkuja tässä, että ei tämä täysin turhaa elokuvaa. Ei, kannattaa katsoa. En siis yllättävän onnistunut kuitenkin ottaa huomioon 3. osasta jo kysymys. Että. Sehän täytyy sanoa muuten vielä tuosta psyko 3. Tämähän on 20 sekuntia leikattu. Okay. K-18 nauha, niin se on leikkaamaton, mutta niin kuin se K-16 nauha on niin, leikattu. Siis tämä on tämä K-16 nauhan tästä. Tässä on myös leikattu tästä 2. K-16 nauha, mutta ei puhuta pitkistä leikkauksista. Ne on just näihin tiettyihin kohtauksiin, että niin kuin periaatteessa sekin on ollut pettymys, kun näitä katsonut sitten, että leikattu täällä. Mutta se siitä, mennään sitten vuoteen 90, tuli vielä yksi psyko tähän viralliseen sarjaan, ja sitten on vielä toi Bates Motel, mutta sitä me nyt ei käsitellä tässä, mutta Anthony Perkins palasi vielä yhden kerran sitten
Norman Batesin rooliin. Joo. Ja ohjaajaksi valikoituu mies nimeltä Mick Garris. Ja Mick Garris on sitten tämä, sanotaan näin, että King novellien ja King kirjojen tota erikoismies. Hän on niin kuin Stephen King. Niin, Stephen King. Stephen King. Joo. Ehkä parhaiten tunnettu, tai ainakin mulle on parhaiten tunnettu Sleepwalker. Joo, ihan vitu hyvä. Joo, se on hyvä. Se on huippuleffa, mutta tämä elokuva, niin no, miten se nyt sanoo? Tämä on vähän niin kuin tämmöinen hyvin, siis tämähän on tehty TV-tä varten, ja sen huomaa. Tämä on hyvin tämmöinen TV, vähän niin kuin TV-elokuvamainen. Siis, no, päätelkää nyt itä. Niin. Psyko 4, The Beginning. Niin, niin. Että sä pääsette jo siitä jyvällä, niin. Mistä tuossa oli, niin kuin mennään todella matalalta. Sillä niin. Että jos on ideat loppuun, niin tämä on niin. Se takuu varma keino saada jatko-osa. Elikkä prequel. Yep. Kuinka Norman Batesissa tulee psyko? Norman Bates. Niin. Niin. Ja tämä kehystarina tässä on semmoinen, että on tämmöinen radioshow, missä siis tämmöinen radiopsykiatri, mikä juttelee jonkun. Joo. Ja ne alkaa sitten käsittelemään äitimurhia ja sitten sinne soittaa sitten tämä Ed-niminen tyyppi, mikä Ed Gainista otettu, niin Ed, joka sitten paljastui Norman Batesiksi. Hän sitten soittelee sinne päivittäin ja kertoo, että miten hänen jutut on saanut alkuun. Siinä sitten kuvataan, sanotaan kolmessa eri jaksossa kuvataan. Joo, tässä tulee aina takautumia siihen, että kun Norman Bates on sitten äitensä kanssa interaktoi, niillä on vähän semmoinen, ehkä vähän sukurutsaava. Ajaa. Se annetaan osvittaa. Pikkasen. Ja äitiä näyttelee toi, se on muistaakseni australialainen, tämä Olivia Hussein, mikä on muun muassa kalkkunan metsästyksessä, Turkey Shootissa ja sitten Kinje Fukasen kuin viruksessa, on näyttelee tässä tätä äitiä näin. Mutta siis tää on niin, inhoon tämmösiä. Joo, mä tiedän. Tämmösiä prequeleita, tarviiko meidän aina nähdä, että miten jostain tuli joku? Vittu, meidän pitää olla, kuinka Darth Vaderista tuli Darth Vader. Kuinka tämä zombie apokalypsi alkoi, tietysti. Minkä takia tää tarvii järjellistä selitystä? Minkä takia sitä ei voi jättää siihen, siis sun katsojan mielikuvituksen varata, voi saatana, siinä on varmaan ollut kauhea lapsuus kyllä näin. Mutta siis tossa on just tää, tää menee niin, okei, jos sanotaan näin, mä teen Psyko 4 The Beginning, niin tää menee, ensimmäisiä ideoita, mitä mulle tulee mieleen, vaikea isä, äiti-poikasuhde, sitten tulee kusipää isäpuolisiin, sit se tappaa ne. Ja sitten tässä ei mitään yllätystä. Niin, siis tää oli niinku ihan alusta asti. Jos psykoilla haluaa ihan aidosti selitystä, niin on tämmöinen TV-sarja on tehty kuin Bates Motel, joka on tehty mun mielestä viimeisen 10 vuoden aikana. Mutta se ei ole tämä sama. Ei. Tämä on tämä uudempi, että siinä on ihan maailmanluokan näyttely. Kannattaa katsoa se, se antaa ehkä enemmän selitystä näille kaikille kolmelle elokuvalle. Kuka sinä muuten näyttelee Norman Bates? Vittu, mikä se jätkän nimi on? Se on semmoinen brittiläinen kikkarapäinen jätkä, joka muun muassa näyttelee tässä Good Nurse-niminen sarja. Mm. Niin hän näyttelee Norman Batesia siinä. Okay. Ja hyvin näyttelee. Ei siinä. Ja sitten siinä on se Departedin, se naispsykiatri näyttelee sitä äitiä siinä. Nimeä, mutta kuitenkin. Hyvä näyttelijä kyseessä. Mutta tämä just kertoo siitä, että kun mietitään Psyko 4 The Beginning, niin sä aloit keskustelemaan jostain ihan muusta. Ja, tämä oli niin vitun, niin perus TV-elokuva. Vittu, tämä ei loppunut millään. Vittu. Siis, tässä oli varmaan 20 minuuttia se loppu. Ja täysin irrotettu kohtaus. Ihan diipadabaa. Siis ne oli melkein samanpituisia elokuvia, Psyko 3 ja 4. Niin. Mutta siis tämä tuntui tuplasti pidemmältä. Ihan vitusti. Ja sitten kun siis miten se, kun se Norman Bates on ollut koko ajan siinä puhelimessa, ja yhtäkkiä me siirrytäänkin sinne, mutta Bates Hotelle. No kun siinä oli se just, kun tämä radio-DJ, se psykiatri, niin se päätteli, että Norman Bates meinaa tappaa tämän uuden vaimonsa, joka on raskaana, kun se selittää, että itse mä en halua mitään lapsia satana, että mä tapaan sen. Niin sitten siirrytään sinne Norman Batesin, siis tänne talolle, kummitustalolle, missä sitten tulee tämä, kun talo syttyy palaan eräiden juttujen jälkeen, ja sitten se näkee näkynä vielä kaikki nämä elokuvassa olevat uhrit, ja siis tämä radiojuttukin, niin huomasitko, se ei johtanut yhtään mihinkään, kun se radio, se juontaja sanoi, että ei vittu, mä lähden estään, ei sitä nähty enää, se meni varmaan väärään osoitteeseen siinä sitten. Mä itse asiassa aloin miettiin. Niin Norman Bates, hän ei tappanut tässä ketään.
kakaranaansa tappanut. Siis kakaranaan. Niin, aikuisena se ei tappanut, niin, se ei aikuisena ei tappanut se, tässä. Se niin kuin... selvisi ihan puhtain paperin joo. tästä leffasta kyllä. Joo, polttamalla talossa. Ne. Ja sitten hän, siis se oli parantunut heti, ne. Kun se talo poltettiin. Eli niin. tästä voidaan ehkä päätellä sitä, että niin kun ilmeisesti Norman Batesin pahuus asuu tässä kummitustalossa sitten, mikä kieltämättä on niin kun yksi näistä psykoelokuvia hahmo kyllä. Että sehän on kyllä, joo. Se on aika ikoninen tämmöinen elokuva. Joo, ja mä oon ymmärtänyt, että Universal Studio on niin kun yksi tärkeimpiä bussikiertue kohtaa. Mm. Että kun sä meet sinne, niin siellä on se talo. Ja sit se on studiossa, niin se on ihan aidosti tätä leffaa varten aikana rakennettu. Että, joo. Kyllä. Siellä se taitaa vieläkin olla pystyssä kyllä. sitten kyllä. Mutta en mä vittu, tämä oli siis tosi mahalasku kyllä. Niin kun, siis hyvin tyypit. Kolmonen oli yllättävän hyvä. Mä odotin jopa vitusti paskempaa. Niin. Mutta kyllä tämä oli sitä vitusti paskempaa. Se oli sitä kyllä, vitusti paskempaa. Ja multa tulee tähtiä niin kaksi kappaletta. Että, joo, mutta siis se johtui siitä tosiaan, että tämä kokonainen tarina on ollut todella hieno. Siis silleen niin kuin mun mielestä tämä on... Ensimmäisen kaksi voisi jopa sanoa, että ne on niinku mestariteoksia. Että... No, mä jopa mietin yhtä tähteä, mutta sitten mä muistin, että ei saakeli määräiskäsin Crow remakeille 1,5. Niin, niin. En mä... Parempihan tämä oli. Kyllä mä mieluummin katsoisin tämän uudestaan. Niin. Kyllä, kun... Joten mä pistän nyt kuitenkin se hyvin heikko kaksi joo. tähteä kyllä tälle. Että niin... Kaksi tähteä tullaan. Ei tällä niin oikein voi sanoa, mutta... No. Niin, nyt kun on sitten tosiaan saatu psykot tässä purkkiin, niin kai meidän sitten seuraavaksi pitää jotain muutakin katsoa. Mitä te haluatte, että me katsotaan? Joo. Mutta joo. hei, kiitoksia kaikille katsojille, pitäkää kommenttia. Se oli psykose. Yeah. No niin, morjes. Lähdetään se kattoon. No.